No niin, tervetuloa kaikille tänne Turun kansalliseen kirjakauppaan ja näihin kirjailijahaastatteluihin. Mä olen Minna Arve ja mulla on kunnia tänään päästä haastattelemaan Kari Häkämiestä. Karilta on ilmestynyt tässä syksyn aikana tämä 3. osa tätä vähän tämmöistä poliittista thrillerisarjaa, tämä Vallan hinta. Ja nyt sitten tässä 20 minuuttia keskustellaan kirjasta ja kirjailijasta ja vähän kirjoistakin, ehkä ei pelkästään tästä kirjasarjasta, vaan mulla on sulle muutama sitten vähän laajemmin tähän kirjoihin liittyviä kysymyksiä tässä kanssa. Mulla on pari sellaista kysymystä, mitkä mä pyysin sellainen, että kiinnostaisi niin kuulla jotain tiettyjä kirjoitusprosessista, ja mun tyttäreni myöskin pyysi kysymään yhden kysymyksen, niin aloitan nyt tällä näin, että mikä sai sut lähteä kirjailijaksi ja kirjoittamaan kirjoja? Joo, toi on kysymys, joka esitetään aika usein ja se onkin hyvä kysymys, koska taitaa olla niin, että 2/3 ihmisistä ajattelee jonkun tutkimuksen mukaan, että kirjoittaisi jonain päivänä kirjan. No tietysti aika harva ehkä siihen puuhaa rupeaa ja se, joka miettii, niin sanon etukäteen, että se on aika haasteellista ja hermoja repivääkin puuhaa. Mun kohdalla se oikeastaan lähti siitä, että no jos nyt oikein taustottaa, niin musta piti tulla toimittaja, mutta mun isäni oli huolissaan siitä, kun mä olin menossa Tampereen yliopistoon opiskelemaan lehdistö- ja tiedotusoppia, ja hän oli vähän niin kuin huolissaan sen yliopiston sen aikaisesta yhteiskunnallisesta suuntautumisesta, ja isän kaveri Mara Huhtamäki, joka oli Ilta-Sanomien päätoimittaja ja oikeustieteen ylioppilas, niin sai sitten mun päähäni taottua, että juristin tutkinto on toimittajan paras tutkinto. No en mä ollut koskaan edes kesätoimittajana, mutta se käänsi mun pää ja mä lähdin opiskelemaan juridiikkaa ja se haave olla toimittaja sitten jäi. Siihen aikaan se ei ollut ehkä ihan tavanomaista. Nyt mä oon kyllä huomannut, että Hesarissakin on muutamia juristitoimittajia tai ainakin oikeustieteen ylioppilas, niin kuin Mara Huhtamäki oli tai on. Ja no sitten omakohtaisesti tietysti tuli kirjoitettua paljon kolumneja ja erilaisia muistioita ja viimeistään sitten siinä vaiheessa, kun joudun kunnalle töihin, niin se tuhosi mun kyvyn kirjoittaa. Että kun kirjoittaa esityslistatekstejä, niin mun kustannustoimittajani Silja Hiideheimo, kustannusmaailman legenda nyt jo edes mennyt, hänellä taitaa olla 5 kappaletta Finlandia voittaja, niin sanoi, että esityslistatekstejä kun kirjoittaa, niin se ei ole aloittaminen nollasta, vaan se on aloittaminen miinusmerkin puolelta, koska se tuhoaa ihmisen kyvyn kirjoittaa, jos sitä on ollut. Ja no sit mun oma elämässä vähän omien virheiden takia tuli sellainen tilanne, että yksinkertaisesti oli aikaa kirjoittaa, koska siihen asti mä olin aika lailla semmoisessa töissä, että ainakaan sitä ensimmäistä ponnistusta ei tullut tehdyksi, koska se on sen verran aikaa vaativa. Jotkut tietysti voivat tehdä semmoisia merkillisyyksiä ja pumpata niin kuin puskista saman tien menestykseenkin. Mun yksi semmoinen, ei nyt idolini, mutta semmoinen kirjailija, jota mä oon seurannut, on semmoinen englantilainen entinen parlamentaarikko Jeffrey Archer, jonka elämä meni piloille. Hän teki henkilökohtaisen konkurssin ja sitten piti erota parlamentista, kun on semmoinen käytäntö. Hän pyysi yhdeltä kaveriltaan kartanon lainaksi ja kirjoitti siellä kirjan, jonka nimi oli Not a penny more, not a penny less, ja sitä myytiin heti 1 miljoona. Mutta yleensä se ei mene näin. Eli pitkien niin kuin mietiskelyjen jälkeen ja vanhojen haaveiden toteuttamista se oli, kun ekan kirjan kirjoitin. Mutta siinä meni, Silja Hiideheimo otti mut, niin kuin se sanoi, kun mä vein sille käsikirjoitukset. Ei tää nyt ole kirja, mutta jos sä muutaman vuoden treenaat, niin susta voi tulla. Että se oli semmoinen, se ei ollut ihan hylkäävää. Muistan vielä, istuttiin Niklas Herlinin, hänkin jo edesmennyt, hän omistaa tämän teoskustantaman tuolla keittiössä. Ja se oli kyllä mieleen jäävä tilaisuus. Välillä meni usko, mutta sitten tuli eka kirja. Kun sä lähdet tekemään kirjaa, se idea syntyy jostain, niin mietitkö sä myös, että kenelle sä kirjoitat? Onko sulla joku oma kohdeyleisö, millä sä ajattelet kirjoittavasi, vai onko se niin vasta sun omaa prosessia, joka se prosessoituu pikkuhiljaa kirjaksi?
Joo, en mä kyllä mieti. Kyllä sitten kirjoitetaan itselle. Että sanotaan näin, jos teistä joku ajattelee ruveta menestysdekkaristiksi, niin kannattaisi kirjoittaa vähän niin kuin tämän TV2 maalaiskomediat, että semmoinen vaikkapa niin kuin kaunis 40-vuotias sinkku kunnanjohtaja nainen ja sitten semmoinen keskusrikospoliisin leskeksi jäänyt komisario ja sijoittaa se vaikka Hämeenkyröön ja sitten kirjoittaa niin kuin siihen liittyviä niin kuin tämmöisiä vähän kömpelöitä rikostarinoita, niin menestys olisi aika taattu verrattuna siihen, että kirjoittaa johonkin muuhun ympäristöön. Mutta kyllä kirjoittaja pitää mun mielestä kirjoittaa itselle. Tarkoittaa siis sitä, että kirjoittaa sitä, mikä itse kokee läheiseksi. Se on sitten lukijan päätettävissä, että tykätäänkö tästä vai ei. Mutta semmoinen suunnitelmallisuus. Tietenkin minä olen kirjoittanut aina muun työn ohessa ja mulla ei ole sitä ongelmaa, että me pitäisi elää näillä kirjoilla. Että se voi olla ehkä se ajattelutapa voisi muuttua, jos näillä pitäisi elää. Kun sä lähdet tekemään sitä kirjaa ja sulla on joku idea siitä juonesta ja se lähtee kehittymään ja sitten sulla tulee näitä henkilöhahmoja, niin miten nämä henkilöt niin kuin syntyy ja miten sä tulet toimeen niiden sun kirjan henkilöiden kanssa? Riiteleekö sä niiden kanssa? No en mä riitely. Joihinkin naisiin tietysti ihastuu se. Sille ei voi mitään. Mutta siis sillä tavalla, että ne elää ja sitten täytyy tietysti tarkkaan miettiä, että niin kuin liikaa ei saa pitää kenestäkään, koska se ihminen on aina enemmän tai vähempi rosoinen, että siitä henkilöstä ei tule naivia, se pitää huolta, mutta usein ne henkilöt on kyllä vähän semmoisia, että ne elää sit siinä niin kuin kirjoittamisprosessin mukana ja joku, joka mullakin syntynyt itse asiassa hyvin keskeisenä hahmona oleva semmoinen naistoimittaja, niin se olikin oikeastaan, piti vähän niin kuin vilahtaa, olikohan se pari kirjaa sitten, mutta sitten se rupesi elämään siinä ja sitten se on jäänytkin nyt sitten mukaan. Olen niin kuin todennut, että se minun mielestäni niin kuin toimii. No miten sitten, tämä oli tämmöinen, mikä tuli osittain Facebookissa, tämä kysymys yhdeltä siellä kun kyselin, että mitä haluaisitte tietää, sitten mietin tätä vähän laajemmin, että kysymys oli näin, että rakentaako juonen etukäteen vai tapahtuuko se juonen edetessä. No mä jäin vielä miettimään, että nyt kun sä oot tehnyt tämän niin trilogian, jossa on vielä 3 sarjaa, niin oliko sulla silloin alkuun jo ajatus siitä, että miten tämä 3 kirjaa, mihin se päätyy ja oliko sulla se kuin tarkkaan se 3 kirjan kokonaisuuden juoni jo siinä kohtaa mielessä vai onko se rakentunut sitten vähän kirja kirjalta? Joo, toikin on oikein hyvä kysymys. Ja siinä on oikeastaan 2 koulukuntaa. Siis silloin, nämä ei oikeastaan ole dekkareita nämä mun kirjat enää. Mutta jos se sinne nyt laitetaan, niin dekkarikirjoittamisessa sanotaan, että siinä on 2 koulukuntaa. Mun toinen kustantaja on meillä on semmoinen rikososuuskunta kuin Crime Time. Ja siinä esimerkiksi Jarkko Sipilä, jos olette lukeneet, tai Matti Rönkä, niin Rönkä kutsuu, että he on Porsche-insinööriä. Tarkoittaa sitä, että he tekevät Excel-taulukon, johon kirjoittaa se juoni, ja sitten he kirjoittaa sen, jolloin se kirjoitusprosessi ei ole kovin niin kuin hidas ollenkaan. Mutta sitten on semmoisia, niin kuin minä ja Harri Nykänen, Raidin isä, että se tarina sitten vaan etenee niin kuin tavallaan päivä kerrallaan. Kyllä mä siihen pyrin niin kuin tässä trilogiassa, että mulla oli, kun tämä on politiikan maailmassa, niin mulla oli niin kuin tavallaan mielessä se, että ketkä ne 2 on, jotka tässä sitten niin kuin lopullisesti ikään kuin se potin korjaa. Helsingin Sanomien Antti Majander, joka on Suomen ehkä julmin kriitikko, mutta ehkä myös paras. Niin mutta hän on kyllä semmoinen kriitikko, että mun tämmöinen poliittinen vakaumukseni ei vaikuta hänen kritiikkiinsä, vaikka ei me samaa vakaumusta ollakaan. Sitten on se kriitikkokunta, että kun entinen kokoomusministeri on kirjoittanut jotakin, niin se nyt voi kirjoittaa vain roskaa. Mutta että Majander arvasi siinä tai arvioi, että miten tämä päättyy, ja kyllä se oikein arvasi sen jo ekan osan perusteella. No, sillä nyt ei sinänsä ole merkitystä, eikä sitä kukaan muu huomannut kuin minä. Tietysti, että se arvasi sen oikein. Kyllä. Sitten kysyttiin myöskin, että onko tämä rikoskonstaapeli Joronen sun alter ego, ja siihen sä vastasit, että ei ole, mutta onko sulla näissä kirjoissa joissakin tällainen niin kuin oma hahmoajattelma? No kyllä se niin kuin jokainen henkilö on jollain lailla, mutta mulla ei ole niin selvästi kuin jollakin. Mä luin eilen semmoista
Claes Anderssonista kirjoitettua kirjaa, jota muuten suosittelen, vaikka siellä on jossain määrin ennakkoluuloja, siinä on yksi sellainen hauska lause, että hän oli kokoomuslainen, mutta oikein mukava ihminen. Että hänellä on esimerkiksi tämmöinen Otto-niminen henkilö, joka ihan suoraan on niin kuin Claes Andersson. Mutta että kyllä niihin jokaisen hahmoon tulee oma itseään, mutta ei tässä multa joskus kysytään, että nämä poliisihahmot on semmoinen Heikki Söder ja Matti Joronen ja yksi mun tuttava tosiaan kysyi, että onko Heikki Söder sun alter ego. En viitsi nyt sinne Facebookiin vastata, mutta vastaus kuuluu, että ei ole. Heikki Söder, hän on harkitseva ja maltillisesti toimiva ihminen. Sä mainitsit tuosta, että luet just Claes Anderssonista kirjaa vai hänen kirjoittamansa kirjaa, niin miten sä itse sitten tartut kirjoihin? Mikä saa sut itse tarttumaan johonkin kirjaan? Mikä tekee kirjasta kiinnostavan? No mulla on aikakausi ja mä oikeastaan jaan ehkä vähän niin kuin 3 kategoriaan niin kuin kirjat, että on tämmöiset poliittinen historia, sitten on henkilökuvat, muistelmat. Mieluummin henkilökuvat siis sillä tavalla, että se ihminen ei itse muistele, vaan että se on hänestä kirjoitettu, koska nämä tämmöiset Erkki Liikanen tyyppiset, olin joukon paras kaikissa, niin ne ei oikein muista ole semmoisia kauhean mielenkiintoisia, mutta henkilökuvat on mielenkiintoisia. Ja sitten dekkarit, niitä mä nyt olen lukenut ehkä viime aikoina vähän vähemmin ja ehkä pitää joskus lukea myöskin sillä tavalla, että pitää välttää myöskin sitä, ettei ehkä turhaan hae vaikutteita, että säilyy oma tyylinsä. Että kyllä mä pyrin lukemaan aika paljon, ehkä 100 kirjaa vuodessa. Se on melko paljon. Miten sä sitten ajattelet, että mikä tekee kirjasta joko hyvän tai sitten ehkä vähän pettymyksen? Miten sä itsellä niin kun arvioit muiden kirjoja? Se on hirveän vaikea sanoa, että muistelmissa on kai tai tämmöisissä henkilökuvissa, ennen kaikkea muistelmissa on tietysti se, että voi ylivoimaisesti viehättää siis rehellisyys. Ja siinähän on hirveästi vielä toivomisen varaa, että ei ihmiset oikein kykene. Ehkä se on hyväkin oma itsensä kannaltakin ja sitten tietysti toisaalta myös se, että jos on itseä kohtaan rehellinen, niin sitten pitää olla rehellinen myös muita ihmisiä kohtaan. Tarkoittaa, että silloinhan heistä joutuu lausumaan myöskin vähemmän miellyttäviä asioita, että se on myöskin vaativa laji. Et sen takia mä tietyllä tavalla ymmärrän tämmöisen, mutta ei nyt kirjakauppias varmaan voi todistaa, että tämmöiset perinteiset niin kuin itsensä kehumismuistelmat ei enää edes myy kovin hyvin. Et se täytyy olla jotain, ja parempi on se, että joku muu kirjoittaa, mutta henkilöhahmot on musta hirveän tärkeää mulle. Ympäristö. Mä en oikein ymmärrä semmoisia kirjoja, että sijoitetaan niin kuin tämmöiseen fiktiiviseen ympäristöön. Mua aina kiehtoo se, että se on Edinburgh tai se on Turku tai se on Helsinki tai jotakin muuta. Ja tietysti sitten kyllähän dekkareissa ja tämmöisissä arvotusdekkareissa siis se, että lukija ei tiedä etukäteen kuka se murhaaja on, niin kyllähän siinä tietysti sitten sen romaanin niin kuin arvostus tulee siitä, että kuinka hyvin kirjoittaja osaa huijata lukijaa. Eli että saa semmoisen lopun, joka pudottaa ikään kuin penkille. Se on hirveän vaikea semmoisessa itse asiassa onnistua, mutta arvotusdekkareissahan siihen pyritään. Nykyisin tosin aika paljon kirjoitetaan myöskin niin, että lukija etukäteen tietää, että mitä on tapahtunut, sitten kirja käsittelee sitä, miksi tapahtuu. Jos sä kirjoittaisit elämän kerran jostakusta henkilöstä, niin kenestä sä haluaisit tehdä sen? Joo. Joo, tohon on tietysti niin kuin aika vaikea vastata. Siis varmasti se olisi joku semmoinen henkilö, joka pitäisi niin kuin tuntea ja jonka tuntisi. Et mä en kuvittelisi, että mä voisin kirjoittaa
itselleni täysin tuntemattomasta henkilöstä. Mä itse asiassa yritin kirjoittaa tosi vähän väitöskirjatyyppisesti. Silloin tuo Martti Häikki oli aloitteen tekijänä P.S. Vinhuvudista. Mun isoisäni oli nimittäin presidentin hevosrenki. Et mulla on tämmöinen niinku yhtymäkohta häneen Luumäellä. Ja isoisä syntyi tuolla Inkerissä ja kävi venäjänkielisen kansakoulun ja puhui venäjää niin kuin Svinhuvudkin puhui. Svinhuvudhan puhui useita kieliä, mutta suomea ei kovin hyvin, vaikka olikin ensimmäinen aatelinen, joka käytti säätyvaltiopäivillä suomen kieltä. Mutta se oikeastaan kömähti siihen, että silloin kun hänet karkotettiin Siperiaan, niin hänen arkistonsa poltettiin siinä Kotkaniemen, se oli se Luumäen talo, niin siinä pihalla poltettiin hänen arkistonsa. Et siitä ei oikeastaan jäänyt jäljelle mitään. Ja sieltä Siperiastakin hän kirjoitti semmoisia näitä kirjeitä, koska hän halusi, että sensuuri ei puuttunut, niin hän kirjoitti aina myöskin venäjäksi, jotta niin kun ne pystyttiin lukemaan, että niitä ei heitetty roskakoriin sen takia, että kukaan ei ymmärtänyt. Että sanotaan nyt sitten Svinhuvud, joku voisi sanoa, että Sauli Niinistöstäkin voisi kirjoittaa kirjan, mutta koitetaan nyt tässä pysyä hengissä. No, mä perehdyin etukäteen siihen, että minkälaisia tällaiset kirjailijahaastattelut on, kun en ole koskaan aikaisemmin päässyt tällaista tekemään. Ja mulla oli tietenkin paljon niin itselläkin kiinnostavia juttuja mielessä, mitä voisin kysyä, ja nämä on päästy tässä jo kysymään. Mutta mä löysin tämmöisen mielenkiintoisen kysymyksen, että joku oli kirjoittanut, että minkälaisia hyviä haastatteluita on, niin haluaisi tietää, että mitä kirjaa suosittelisit presidentille? Ja tämä on nyt ehkä vähän sun kohdalla sillä hankala, kun olette vielä niin kuin hyviä tuttuja, mutta mitä ehkä jos laajentaa sitä niin, että tämmöisen niin kuin päättävässä asemassa olevalle henkilölle tässä ajassa, niin mitä kirjaa suosittelisit? Hirveän vaikea kysymys ja tietysti sitten täytyisi aina miettiä vähän, että mistä, minkä tyyppisestä kirjallisuudesta olisi kyse. Varmaan tämä Kari Hotakaisen tarina on aika, mä sitä pikkusen ehtinyt lukea, se on ihan uskomattoman hienoa kieltä, jos niin kuin, tai ne kertojen lahjat, jolla ihmisellä on, niin se on huikeata. No sitten usein tietysti tulee sellaiset kirjat mieleen, joita juuri on lukenut, ja tämä Riitta Kylänpään Lance Anderssonista, vaikka se vähän muutamia virheitä ja joitakin ennakkoluuloja sisältää, mutta siinä on hyvä, ja siinä nykyinen tasavallan presidentti muutaman kerran mainitaankin. Ja että se oli ihan hieno lukukokemus. Luin myöskin semmoista urheilusankari Arto Tolsasta, joka oli kotkalainen jalkapallo, oli ensimmäisiä suomalaisia ammattipelaajia, joka kuitenkin traagisesti kuoli oman käden kautta niin kuin alkoholisoiduttua ja kaikkea mitä siinä tapahtukaan hyvin nopeassa tahdissa, kun hän palasi sieltä ammattikentiltä, siis osoituksena siitä myös, että kuinka ihmisen elämä voi lähteä hyvin nopeastikin käsistä, vaikka itse asiassa kaikki elementit sille, että pärjäisi kilpailuuran jälkeen on olemassa. Tässä nyt joitain kirjoja mä mietin vielä tuolta kaunokirjallisuuden puolelta, että mitä tulisi nyt mieleen, mutta ehkä nämä nyt tuossa kelpaisi vaikkapa lukukokemukseksi. Me aletaan olla kohta meidän aika käytetty, mutta semmoinen mua ainakin kiinnostaa ja luulen, että aika montaa muutakin näiden sun kirjojen lukijaa, että onko seuraava kirja nyt sitten tällainen samantyyppinen vähän poliittisen ja dekkarin tai yhteiskunnallisen ja dekkarin välimaastossa kulkeva kirja. Mä en osaa oikein määritellä ehkä tämän niin kuin luonnetta, tämän trilogian luonnetta suoraan sanoin itsekin, että se ei ole ehkä ihan dekkari, mutta että siinä on dekkaripiirteitä kylläkin. Vai onko se sitten puhtaasti dekkari tällainen, palataan niihin tarinoihin tai tämän tyyppisiin kirjoihin, mistä aikaisemmin olet kirjoittanut?
Joo, mun kustantajani aina sanoo, että kirjakirjoittelu on suuri kiusaus vastata jo niin kuin seuraavaan kirjaan, kun se johtuu siis siitä, että kirjan kirjoittajallahan tämä kirja tulee jo korvista, koska sen kanssa on semmoinen vuosi niin kuin vietetty ja se tulee niin kuin korvista sitä niin kuin mielellään jo niin kuin tulevaisuudesta, mutta et saa sanoa mitään siitä, mikä. Että kun nyt kerran kysyt tätä, niin sanotaan nyt tämän, että joo, se on ehkä vähän enemmän dekkari kuin tämä, mutta liittyy yhteiskunnalliseen menoon ja sijoittuu hyvin keskeisesti Turkuun. Tämä on hieno asia. Mä olen itse samaa mieltä tästä, että kirjalla on paljon niin kuin ulottuvuuksia silloin, kun se johonkin tiettyyn paikkaan, mikä on niin kuin miellettävissä ja tunnistettavissa. Ja mä olen tykännyt hirveästi tästä sun trilogiasta. Kaikin puolin siinä oli kiinnostavia piirteitä ja kiinnostavaa niin kuin yhteiskunnallista semmoista analyysiä siitä ajasta. Mä huomaan, että sä oot päässyt aika nopeasti sitten kuitenkin varmaan, et ole ehkä etukäteen itsekään tiennyt, kuinka paljon sit ajassa muuttuu ja ottanut semmoisia ajankohtaisia asioita sitten siihen kirjaan niin kuin mukaan, ja se on ollut kiva lukea niitä. Nyt me jäädään kaikki jännityksellä odottamaan ja seuraavaa kirjaa ja sen luonnetta, eikö näin? Niin kiitos Kari paljon haastattelusta ja kiitos Kansallisen kirjakaupalle, että sain tulla tätä haastattelua tekemään täällä näin. Ja käykää nyt sitten kaikki täyttämässä isänpäivää varten kunnolla isänpäiväkasseja ja valitsemaan hyviä kirjoja sinne, ja varmaan tämä kannattaa sinne ensimmäisenä laittaa. Joo, kiitos.